Terve. Syödäänpä tällä kertaa semmoinen vähän miesmäisempi ateria kuin viimeksi. Tässä on kilon paketteja perunasalaattia, mitä mä ostin Lidlistä. Ja nää ei ole mitään kevyt perunasalaattia. Ja mä ajattelin tehdä semmoisen kolmiosaisen haasteen, että mä otan aina väliajan joka kilosta, kilo 2-3, että kuka haluaa sitten koittaa nopeammin, voi koittaa kilolla, kahdella ja niin edelleen. Ja nämä maksaa Lidlissä, niin tämä kilon pakkaus oli jotain €95, että tämä ei ole niin kuin rahallisesti mahdoton toteuttaa. Ainoa, että määrältään voi olla, ei mitään hajua, jaksanko mä syödä noin kaikki, mutta Besamme vastasi nyt siihen mun apakaalihaasteeseen ja vähän voitti taas mämmin syvennissä, mutta ja itse asiassa mä haastan kyllä kaikki, kutka vaan tykkää tehdä tämmöisiä juttuja ihan tavalliset syöjät, ettei tarvi olla mikään kilpa syöjä. Koska me ei pärjätä kilpa syöjillä. Ei muuta kuin laukastaa vaan paketit. Ja näissä on muuten, näissä on aika isoja nämä perunat. Siis, että täällä on perunaa oikein miesmäisesti verrattuna esimerkiksi siihen Rainbowin kevyt perunasalaattiin, niin sehän on ihan, no, ihan ja ihan, ei siinä kuin 100 kilokaloria, 100 grammaa kohti, niin tässä on 179 tai jotain, eli tahtoo sanoa sitä, että 1790 kertaa 3, tässä on joku yli 5000 kilokaloria. Ennen vanhaan kyllä sanottiin, että raskaan työntekijä tarvii 7000 kilokaloria päivässä, mutta siihen aikaan kun tehtiin pokasahalla metsätöitä, niin kyllä varmaan tarvittiinkin, mutta mä luulen, että YouTube-videoiden teosta ei varmaan tarvitse kuin 1500 kilokaloria. Mutta siinä olisi niin kuin kolmen paketin emme, ja mä katson näkyisikö se kello jotenkin sinne, niin toi kamera sitten saattaa katketa välillä, mutta sillä ei voi mitään. Tuosta sitten näkee tuosta kellosta, että mitä aikaa on kulunut. No, mä en mitenkään tähän valmistautunut sen kummemmin, että eilen mä sen yhden tippaleivän join lasillisen simaa, kun mun piti tehdä joku toivo kommenteissa, että tee ASMR-videoja. Mä aloin sillä tippaleivällä ja simalla vähän pelleilee, mutta se vaatii niin kauhean äänenkäsittelyn jälkeenpäin, kun tämmöisessä paikassa väkisin tausta ääniä, mutta joskus mä saatan tehdä tai teenkin yhden ja ainoa, koska no joo, mutta ei tässä muuta sitten, kun aika alkaa nyt. Olisi tarvinnut valita vaan se kevyt perunasalaatti. Tuo katto välillä, ettei tuo kamera katkaa. Mutta sitä perunaa varmaan joku 2 kiloa, mä luulen. Tässä on paljon perunaa ja aika vähän majoneesia. Ei
eka kilo. Meni siinä yli 5 minuuttia, taisi mennä 6. Se on 5.5 minuuttia on mennyt ja juman kautta ei ole syönyt paljon mitään. Tämä on kyllä niin kuin pelkkää perunaa, se on ihan täyttä ainetta. Siinä meni toinen kilo. Ja sitten vaan seuraavaa. Joo, kai tässä tää syötävä on, ei tää ihan litkua. Ei taida mennä alle 1.5 tuntia, tässä on jo 21 minuuttia mennyt ja tahti hidastuu. Kyllä ihminen on hullu. Tietto alkoi aurinkokin paittaa silmiin. No niin. Se oli siinä sitten 3 kiloa. Että semmonen tapaus. Se oli sitten kyllä pikkasen maha täynnä. Meinaa, että on ihan perunaa toi. Tää juttu sillä lailla, että mitähän näissä mahtaa olla toi piton kypsennetty peruna 60%. Jaa, no ei siinä ollut kuin vähän yli 1.5 kiloa sitten perunaa. Mutta oli toi aika raskas vedettävä, kun tässä rupes toi tekee pahaa toi. Toi majoneesi on vähän sillä, että tossa nyt vähän tuntuu, että siinä on jotain mausteitakin mukana sillä lailla, että ei toi paha ollut, mutta ei määrän sen enempää. Mutta tossa oli aika paljon kyllä perunaa, kun mun mielestä niissä kevyissä ei ole. Ja tämä painoin ensin tätä väärää nappulaa, tulin väliaika, niin se tää näyttää 3, 1, 4, 5 tää. Mutta mä painoin ensin tää väliaikaa, niin tässä oli loppujen lopuksi niin 31 minuuttia 42 sekuntia. Eli ei menty alle 1.5 tuntia. Mutta sille ei voi mitään, mutta täytyy sanoa, että raskas olo ja jossain kohti toi vähän rupesi kyllä tekkimään. Mutta siinä on haaste, että joka syöjälle ottaa 1 kilon, 2 tai 3.
Ja mieluummin tota samaa Lidlistä, tää grillimestari, perunasalaattia siinä, niin ja mitä noita muita syönyt, niin ne on kyllä paljon niinku litkumpia siihen nähdä. Mutta ei tässä muuta tällä kertaa. Seuraavaksi tulee jotain sitten sinihaasteita ja näitä, mitä tehdään IMSV-loksin kanssa, mistä on jo aikaisemmin puhuttu. Ja tämä oli tässä tällä kertaa. Kiitos kun katselitte. Kiitos tilaajille. Jakakaa kavereille, jos he tykkää katsella tämän tyylisiä. Ja laittakaa kommentteihin, mitä ruokahaasteita, että saa lisää vinkkiä ja peukuttakaa. Ja ei tässä sitten joo muuta kuin nyt äkkiä sänkyy maahan viereen pötkölle. Se on niin. Ei muuta kuin morjens.